Me on tosiaan Saija Luukkanen, me on tuon kaivannaisalan yksikön johtajana täällä ja rikastustekniikan professorina ollut viimeiset 8 vuotta. Minä kerron tästä omasta urapolusta ja vähän niin taustoista ja sitten huomioita matkan varrella teille, että mitä tässä nyt on tullut uran varrella eteen. Eli tosiaan tämä ja vähän otsikolla kemiaa, kaivosala ja kansainvälisyyttä. Elikkä kun olin lukiossa, minä tykkäsin monista aiheista, mulla ei ollut mitään sellaista, missä minä olin erityisen hyvä, mutta oli paljon asioita, mikä kiinnosti. Minä ajattelin, että meillä lukee kieliä, geologiaa, kiva olisi tutkia kiviä ja toisaalta haluaisi lähteä ulkomaillekin töihin, että mitä sitten tehtäisiin. Ja sitten kuitenkin käytännön ihmisenä sitten vähän järkeili, että no, jos lähtisi lukemaan kemiaa, niin se ei ainakaan sulle mitään pois, koska sehän antaa niin periaatteessa valmiuksia hyvin monelle eri teollisuuden alalle ja ylipäätään, että kokeillaanpa sitä. Ja se oli ihan fiksu ratkaisu, koska nämä kaikki muutkin siinä sitten, mitä olin ajatellut, niin jollakin tavalla on nivoutunut tässä uran varrella esille. Eli tosiaan läksin lukemaan kemiaa tuonne silloiseen Joensuun yliopistoon, jota ei enää ole, joka ei ole minun vikaani, vaan joka on yhdistynyt Itä-Suomen yliopistoksi Kuopion yliopiston kanssa. Ja siellä tosiaan väittelin kemiasta, fysikaalisesta kemiasta. Luin siinä kemian ohella fysiikkaa ja matikkaa. Ihan hyvä paketin sai ja tosi kiva oli ne kemiaopinnot lukea. Sai paljon kavereita, päästäkään paljon käytännön kokeita. Että se ei ollut pelkkää teoriaa, vaan siinä oli paljon käytännön tekemistä ja ennen kaikkea sitä opiskelijaelämää. Että se ensimmäinen vuosi kyllä meni sillä tavalla aika paljon bileissä ja haalarihommissa, mutta se oli todella hyvä aikaa ja edelleenkin kaikkien näiden vuosien jälkeen niin ollaan yhteydessä opiskelukavereiden kanssa ja ihan ammatillisestikin jopa, eli se on ollut oikein hyvä homma. No sitten kun olin väitellyt, niin sitten, että no minnekäs suuntaan, mihin teollisuuden alalle sitä sitten lähtisi, koska kuten sanottu, niin kemiahan ohjaa oikeastaan melkein mihin vaan. Ja kun se oli Joensuussa, siinä lähellä on semmoinen paikka kuin Outokumpu, josta olette varmaan kuulleet, olette ehkä kuullut Outokumpu-yhtiöistäkin joskus. No sehän tarkoittaa kaivoksia. Ja enhän minä tehnyt kaivosalasta yhtään mitään. Mutta siellä sattui olemaan kemistin paikka auki, koska siellä on semmoinen rikastuslaboratorio, silloisen VTT:n rikastuslaboratorio, joka kehitti rikastusprosesseja eri kaivoksille, erilaisille malmeille. No, hädin tuskin tiesin, mitä on malmi. Te varmaan tiedätte, olette opiskelleet maantieteessä jossakin, eli malmihan on siis, kiveähän se käytännössä on, missä on vaan rikastunut, on isoja pitoisuuksia, jotain arvoaineita, esimerkiksi kuparia tai nikkeliä, kultaa, jopa timantteja. Ja rikastajan tehtävä on sitten ottaa ne kaikki muut siitä pois, prosessoida se sillä tavalla, että saa sen arvoaineen erille. No siinä on erilaisia menetelmiä ja yksi niistä on sellainen, mikä pohjaa vahvasti kemian ja sen takia me sitten sinne laboratorioon tulin palkatuksi kemistiksi. Kaivosalalla oli iso pula siihen aikaan osaajista ja koska ei ollut nuoria koulutettu riittävästi alalle, niin minua sitten nämä vanhemmat kokeneemmat rikastusinsinöörit sitten rupesi kouluttamaan siellä työpaikalla rikastusinsinööriksi, eli me niin työpaikkaopin sille alalle käytännössä ja teoriassa, ja se oli erittäin hyvä koulu. Olen erittäin kiitollinen edelleenkin niille kaikille vanhoille outokumpulaisille, jotka minua siellä jaksoi opastaa ja antoi minulle todella hyvän pohjan rikastustekniikkaa ja tälle alalle. Ja siellä oli tosiaan melkein 10 vuotta ja se oli semmoinen laboratorio erittäin kansainvälinen. Siellä saattoi tulla malmia ihan Chilestä, Australiasta, isoja eriä. Rikastettiin semmoisessa koetehtaassa niitä. Ja siellä sitten tietenkin pääsi kansainvälisten ihmisten kanssa tekemisiin ja yritysten kanssa tekemisiin. Ja ne sitten huomasi, että siellä oli semmoinen siihen aikaan vielä kohtuullisen nuorehko tutkija, joka mahdollisesti ehkä voisi olla palkattavissa jonnekin muualle. Ja sain sitten puhelinsoiton Ranskasta. Tarvittiin sitten sellaiselle isolle sementtiteollisuuden valmistajan kuin Lafarge. Se itse asiassa oli siihen aikaan maailman suurin sementin tuottaja. Et tarvitaan nyt ihmistä, joka tietää jotain mineraaleista. Ja että soittivat minulle, että kiinnostaako. Siinä vaiheessa oli elämäntilanne, kun oli alkanut tasaantua siihen malliin, että mikäpä ettei, että lähdetäänkö kokeilemaan. Ja niin me menin Ranskaan. Olin lukenut lukiossa lyhyen ranskan, joilla oli vähän apua, mutta kun menee sinne ihan niin umpiranskan-kieliseen paikkaan, niin siinä oli vähän niin sormi suussa, mutta eipä siinä muuta kuin syvään päähän ja opettelemaan sitä kieltä siinä samalla. Ja kyllähän sitä tietysti oli pakko oppia sitten, kun semmoiseen tilanteeseen joutuu. Ja
Ne Ranskan vuodet oli semmoisen vajaa 3 vuotta siellä, ne oli todella hyvää aikaa, että opin sementtiteollisuudesta, eli siinä taas kerran hyödynnettiin sitä kemiaa ja pääsi lukemaan niitä kieliä, mutta se mineraaliosaaminen oli sellaisella taustalla ja se sitten antoi hyvän pohjan. Siellä ollessa sitten oli tarkoitus, että me olisin vaihtanut firmaa, Pöyry, konsulttiyhtiö, suomalainen, tiedätte varmaan. Pöyryllä oli toimisto siihen aikaan siellä Lyonissa, missä me asuimme Etelä-Ranskassa. Ja sieltä sitten kysyvät, että kiinnostaisiko minua tulla Pöyrylle konsultiksi, että he tarvitsevat nyt kaivospuolelle sinne konsulttia. Ja mä että no totta kai, että jos saan jäädä tänne Ranskaan. Ja olin sitten allekirjoittanut työsopimuksen, kun siinä vaiheessa Pöyry päätti myydä Ranskan toimintonsa. Mikä tarkoitti, että no ei kun maitojunalla Vantaalle. No sitten siellä Vantaalla olin jonkun aikaa ja oli edelleenkin sellainen kyty, että ei nyt pitää päästä takaisin ulkomaille, että nyt jäi jotain kesken, koska olin ajatellut, että minä jään sinne Ranskaan. Ja sitten tulikin työkomennus Peruun. Eli Latinalainen Amerikka on hyvin, silloin isoja kaivosmaita, Peru ja Chile, molemmat. Eli menin sitten Limaan, Perun pääkaupunkiin konsultiksi Pöyryn toimistoon. Myytiin siellä konsulttipalveluita sitten Mining and Metals liiketoimintayksikössä. No se vasta oli niinku kielikylpy, koska minä osasin niinku tasan tarkkaa Espanjasta, hasta la vista baby, jostain Texvilleristä. Ja oli pakko opetella espanjaa, koska olin konsultti, joka halusi myydä. Niin silloin alettiin nimittäin todellakin oppimaan sitä, että se on niinku Siperia opettaa tyyliin, niin kyllä sitä niinku lopussa ihan osasin jo puoliammattilaisesti selittää Spanglish kieltä käyttää, niin ihan niinku tämmöistä teknologista termistöä. Et sen 1,5 vuotta olin siellä. Sitten urakehitys itse asiassa johti tänne, mikä johtuu siitä, että olin huomannut urallani, että tällä alalla tarvitaan osaajia, jos voin itse vaikuttaa siihen, niin tulen vaikuttamaan. Ja täällä on kaivannaisalan yksikkö Oulu Mining School, täällä avautuu professorin paikka. Minua kysyttiin kiinnostaako, hain tänne ja pääsin. Ja se on ollut erittäin antoisaa itselle. Eli siinä on vähän matkan varrelta kuvia. Eli monenlaista on päässyt konsulttihommista tekemään, olemaan kauppavaltuuskunnissa mukana, muun muassa Timo Soinin valtuuston mukana Chile- ja Peru-reissuilla, myymässä asiakkaille kaivoksilla siellä Perussa. Ja päästiin käymään aina välillä vapaa-ajalla muuallakin, eli tuon Aguascalientes, se on siellä Cuscosta, käytiin Machu Picchulla myöskin sitten kavereiden kanssa vapaa-ajalla. Ja sitten vielä vähän muutakin, eli vapaa-ajalla tapahtuu sitten niin työhön liittyy konferensseja, paljon kiertämistä, tieteellisen tutkimuksen esittelyä. Ja Etelä-Afrikka on myöskin yksi iso kaivosmaa ja siellä on paljon konferensseja, siellä olen usein käynyt ja tämä on yhden konferenssin jälkeinen parin päivän vapaa läksin safarille ja koska harrastan ratsastusta, niin lähdin hevossafarille ja se oli ihan mukava kokemus, mutta että se mitä tuossa niin on tässä kaiken tämän uran aikana niin huomioita, mistä mielellään teillekin jaan, että tosiaan se mikä alun perin kouluttautuu antaa hyvän pohjan, mutta se ei ratkaise sitä mitä teet lopun elämääsi. Etenkään nykyaikana, kun nyt on paljon mahdollisuuksia kouluttaa itseänsä eteenpäin työelämässä ollessaankin. Pitää olla avoin ottamaan vastaan kaikkia uusia, jos haluaa kokea uusia juttuja, jos ei uskalla, niin silloin jää kokematta ehkä jotain arvokasta. Ja kokeneempia pitää oppia, koska niin minä opin itse tälle alalle, rikastuspuolelle, kaikki hyödylliset opit. Se tosissaan, että kyllä on muuten kompasteltu jokusenkin kerran tässä uralla, että on välillä ollut tosiaan tippalinssissä, että kuinka tässä selvitään, mutta aina on selvitty, että se on se motto, että asiat aina järjestyy ja totta Mooses, kyllä ne on sen tehnyt. Asiat aina järjestyy, että se kannattaa pitää mielessä. Ja tosiaan tuo ulkomaan kokemusta, jos on yhtään kiinnostaa, niin kannattaa lähteä hakemaan. Se on ollut ehkä varmaan parhaita anteja minun oman urani varrella. Käydä näkemässä jotakin muuta ja saamassa vähän perspektiiviä elämään ja olemiseen. Mutta tosiaan aina luota itseen, elämä kantaa, asiat aina järjestyy. Ja minä olen itse miesvaltaisella alalla töissä, hyvin miesvaltaisella alalla, ollut tällä kaivosalalla ja ikinä se, että on ollut tyttö, niin ei ole ollut mikään este sille millekään. Eli mitään älkää epäröikö, tarttukaa rohkeasti ja me vähänkään kiinnostaa, niin lähtekää siihen suuntaan. Aina voi tarkistaa kurssia myöhemmässä vaiheessa uudestaan. Kiitoksia.